Moikka taas kaikille! Mä olin tuossa koko viime viikon kipeänä ja mulla on nyt sit ihan sikana tehtävää. Kuten englannin elokuva-arvosteluja, saksan kielen kirja-arvosteluja. Ne pitäisi tehdä tänään, mutta mä ajattelin tehdä teille tällaisen pienen videon pitkästä aikaa, koska me oltiin äitin kanssa viikonloppuna Lumenen tehtaan myymälässä. Jos joku ei tiedä mikä se on tai missä se on, no varmaan kaikki tietää. Mutta se on tosiaan tuolla Kauklahdessa Espoossa sellainen Lumenen tehtaan myymälä, mistä saa just kaikki niitä poistotuotteita halvalla ja viallisia tuotteita halvalla ja niitä tavarat niinku kakkoslaatuna. Ja no, tuli ostettua aika paljon kaikkea, kun halvalla sai. Ja niin, mä ajattelin näyttää niitä teille, kun mä oon kattonut just noita haalintavideoita YouTubesta aika paljon nyt ja mä oon tykännyt niistä itse tosi paljon. Tein sitten itekin tällaisen kun pystyin. Vesiliukosen silmämeikin poistoaineesta, joka no tää maksoi 2 €, koska tässä oli joku 30% mahdollisuus, että korkki vuotaa, ei vuoda. Et ihan hyvä. Tää on varmaan parasta silmämeikin poistoainetta, mitä mä oon itse käyttänyt. Joten mä sit ostin tällaisen. Sitten olisi ihonhoitoa, eli mä otin tätä Lumenen Natural Code tän Mask It Awayn tai jotain syväpuhdistavaa kasvonaamiota. Ja mä en ole vielä ehtinyt testaa tätä, mutta odotan innolla. Ja sit mä päätin kokeilla myös tällaista Calm It Down, rauhoittava kosteusvoide. Ja nää oli molemmat 5,5 €. Odotan innolla, onks nää mun iholle sopivia. Jatketaan tällä ihoteemalla ja mä otin myös tällaisen syväkosteuttavan silmän ympärysgeelin. Tää on tosiaan tällaista löllöä-geeliä, jossa on silmän ympäryksille tarkoitettu ja mä oon nyt käyttänyt tätä pari päivää ja kyllä tää on ollut niinku ihmeen hyvää. Että no ei oo ainakaan pahaa sanottavaa. Kattoo nyt, että onko tästä loppujen lopuksi hyötyä. Niin sit mä ostin vielä Lumenen raikastavaa puhdistusvoidetta normaalille ja sekaiholle. Ja mä oon nyt käyttänyt tätä silleen pari kuukautta ja multa on kohtas pullo loppumassa, niin otin nyt sit sellaisenkin varastoon, kun mä oon tykännyt tästä aika paljon. Poistaa meikit hyvin suihkussa ja muutenkin pitää naaman sellaisen raikkaan. Sitten päästäänkin näihin meikkeihin, joita mä hamstrasin silleen suhteellisen paljon verrattuna siihen, mitä mä käytän. En ikinä, paitsi joskus jossain juhlissa. Tai siis joo, ripsarit ja tälleen, mutta no. Ekanakin mä ostin näitä Natural Coden paletteja. 2. Nää oli 3 € kappale ja no, nää on kivan värisiä. Mä en nyt tiedä tarkemmin, onko toi kunnolla. Eipä tietenkään. Mut nää on tällaisia, missä on 3 väriä aina ja tää nyt on tällainen sinihopeinen. Tää on 3 denim. Ja tästä ainakin mä tykkäsin tosi paljon. Kun nää on tällaisia kivan samettisen värisiä. No tässä on kyllä tosi hyvin pigmenttiä. Mitä mä nyt voin sanoa. Ainakin tolleen kädelle swatchattuna mä tykkään tosta keskimmäisestä sinisestä tosi paljon. Ihanan sävyinen. Ja sitten oli tää toinen. Tää on sävy 11. Mystic. Ja tässä on taas tällainen toisenlainen. Nää on tosi kimaaltelevia, tai näissä on tällaista sinistä glitteriä. Tässä on näitten swatchit sormella. Tai nyt tarkemmin. Tai sitten mä tungin käsiä liian lähelle. Ja tässä on nää. Ihan kivan näköisiä.
Ainoa huono puoli tossa silmämaikin poistoaineessa on varmaan se, miten öljyseksi se jättää. Siitä mä en ihan tykkää. Putsasin just mun sormet ja näin kimaltelee öljystä hyvin. Mä ostin 2 tällaista peitavaa huulilakkaa. Mä en ainakaan itse ennen nähnyt noita, on näitä varmaan ollut tosi paljon. Nää on paraben free. Eli näissä ei ole parabeneja, ja mulla on sävyt 4 ja 3. Eli tää 4 on tällainen punainen ja 3 on tällainen vähän rusehtava nude, en mä tiedä. Nää on tällaisia aika tosi tällaisia tahmaisia. Mut sit taas nää ei kuivata. Tai ainakaan mulla nää ei oo kuivattu. Et siinä on se kiva, että ne pysyy sellaisina kosteina, mut sit taas ehkä vähän turhankin väliin. Ja tossa on noi. Ne värit ei nyt ihan näy oikein. Toi punainen on oikeesti sellainen vähän punaisempi. Ja sitten mä ostin yhden tällaisen lumenen Natural Code huulipunan. Tän nimi on Creamy Cocoa. Ja tää on siis tällainen rusehtava kans. Mulla on tosi vaikea löytää mitään huulituotteita, kun niiden pitää olla tasan oikein sävyisiä, että ne niinku mitenkään sopii mun hiusten kaa ja tälleen. Se on tossa. Se ei oo kans ihan noin oranssi, se on toi valo. Huono valo. Ja sitten takas silmiin. Ostin tällaisen Natural Coden rajauskynän värissä Aqua. Tää on ihana tällainen vaaleansininen kautta turkoosi. Mä tykkäsin tästä jotenkin tosi paljon, en tiedä miksi. En oo vaikka tuleeko tällaista käytettyä, mutta totta kai. Se on tällainen ihanan vaalean turkoosin sininen tällainen ja se on tosi kiiltävä se pinta. Tosi kiiltävä. Se on tällainen niinku metallin hohtoinen. Mä tykkään siitä. Minne mä lähtisin ostamatta paria kynsilakkaa. Mä ostin näitä Lumenen Gloss and Care kynsilakkoja sävyssä Viileät yöt eli 32 ja 35 eli Villikanervat. Ja ne nyt mulla on sormilla, mut ne on vähän kulunut jo. Siis tollanen. No tosta näyttäkin ehkä vähän paremmin. Tollanen vihreä ja ruskea, nyt siitä tarkenna. Ihan kivat värit. Tai siis tosi kivat. Ja sitten viimeisenä mulla olisi tällainen Lumenen Duo. Ja sitten tällainen yksittäinen tosi kiiltävä. Tää on joku Longwear Crystal Eyeshadow. Ja tää on Longwear Duo. Ja tää on Wild Forest eli honkien huminaa. Ja sitten tää on Veden välähdys. Mä haluaisin tietää, kuka keksii nämä nimet. Tässä on siis tollaset sävyt. Tällainen mattaruskea ja sitten on tollanen. No mä en oikein osaa kuvata tota. Ehkä vähän tällainen ruusunkultaan taittava. Tai jotain sinne päin. Näkyykö se? Näkyykö? Oi, tää on ihana. Tää on tollanen. Tosi kimalteleva. Tykkään. Ja se ois sitten tossa. Ihanan tollanen. Kiitti, että katoitte. Ja sanokaa mieluusti mielipiteitänne, että
Oliks tää tällöin täällä enää ikinä tee? Koska jos oli, niin sit mä en tee. Mutta joo. Moi moi!